Jaha, sit lähdetään reissuun reissuun Tapsa ja Tommin kanssa. Edessä takana. Niin. En mä kyllä itse asiassa ihan varma edes. Mutta mä muistan, että tässä on ollut aikamoiset klopit. Ei kun nää on 27, kato mulla on 29. Juu, siis joo, se tarkoitti meidän. Juu, nää on 27 puolikkaat. Juu, nykyään näitä kaikissa on noin 29. Tai nykyisin tääkin on aika suosittu. Mulla on 29 edessä ja 27 puolta. Tää on niinku mulletti. Ai se on silleen päin? Joo. Okei. Ai se on niin päin. Juu, isompi edes ja pienempi takan. Silloin se mun mielestä on. Kyllä se siltä ainakin näyttää. Joo, kato, siinä on se, että edessä on hallintaa ja sitten takaa joku on todennut, että se olisi niinku aika... Mäkin olen ihan tykännyt, mutta siinä on joku sinne muoti tällä hetkellä. Tämän tyyliset. Lähdetäänkö painelemaan? Joo, mennään vaan. Muista sitä, että ne tulee luomuun perässä. Joo, mä laitoin heti turbon päällä, kun mä... Tommikin saa koettaa. Mä en tiedä, onko se tämmöistä sähkömaustopyörää koittaa, mutta sä saat jossain vaiheessa koettaa tätä. Mennään nyt ensin. No niin, hetken päästä varmaan kaikki vaatteet pois. Eiku. Mennään tästä. Mennään suoraan tie yli, kun tulee toi Satakunnan katu. Mulla oli aika hauskat paineet renkaissa. Mulla oli jotain 1.1, kun mulla oli 1.1 paineet renkaissa, kun mä kattelin. Mut mä nostin ne 1.7, niin mä oon vetänyt 2. Kyllä se parempi tuolla maastossa, että vähän lössemmät renkaat. Jossa joksii. Nythän voi vähän oksat olla märkiä, kun tässä saattaa. Nyt on kalliot märkiä kanssa, on vaan liukkaita, niin jos vähän pitoa tarvii enemmän. Joo. Joo, tosta tonne noin ylitse, missä noi rouvat on pyörien kanssa. Tai mä tiedän, kuinka rouvia, mutta ei nykyään saa olettaa henkilöitä pyörien kanssa. Ei äijät postiin. Tuleeko autoja, tuleeko autoja? Kaukaa tulee oikeat, yksi ehditään hyvin. Tää uuvuttaa heti ekaksi tähän ylämäki tässä jo. Joo, täytyy miettiä, että jos osittain taluttelee sen. Siinä on aikamoinen nousi sen purudella sinne ylös, mutta täytyy katsoa, että millä ei aksele. Ihan turha vetää niinku ihan niinku piippuu heti alusta, että se harmittaa, se näkee sit. Pitäis mennä yksitellen sen ylös tai jotain. Niin. En tiedä. Kokeilee sitä. Se on niin sillä lailla pirullinen, kun se on aika jyrkkä ja sit se nousee tosi pitkään sieltä vasemman kautta. Mutta ei voi olla millainen kunto. Juu. Tommilla on ainakin sellainen kunto, että se vetää se ihan niinku kunnolla. Siinä alas! Tässä on Eura-urheilu. Onks tää Tommilla tuttu paikka? Onks tää Likka ollut täällä pelailee jotain? Okei. Mä oon itekin ollut pelaamassa täällä. Tosta läpi sit tosta portista. Koittakaa osuut siihen reikään. Aha, täällä onkin jotain. Meillä oli tuossa perinteisesti, ei nyt ole viime vuosi, mutta semmoiset, se Ahmasjärvi tapahtuma meillä oli tuossa niinku useita vuosia sellaiset kisat, kun ne Onni-Pekka
tunsi nuo tyypit, niin sai otettua, niin oli aika hauskan näköisiä ne kisat, kun vanhemmat äijät, vai kuuleeko mitä mä puhun, vanhemmat äijät niin kisaili siellä, tai no vanhemmat, se oli semmoistakin, että pikkuveljellä oli joskus, tai Pasilla oli kun se hyppäsi pituushyppy, niin huulesta jotain siinä kuvassa. Oikein kunnon urheilu. Niin. Joo. Vaalea viikinki, niin tähän veti hyppyyn oli laulumaan. Kyllä, tosta oikealla pellon läpi. Joo. Joo, kyllä mäkin hutsuloin täällä Euroloisin kävin leimässä tässä varmaan se viikonloppu. Oikealla. Aivan. Suoraan yli jo sit kieltomerkkiä kohti, niin kuin me kapinalliset aina. Joo, ihan hyvä, ihan hyvä. Näin, nimenomaan näin. Ja sit pururata alkaa tosta ylös. Tässä on niinku hyvä kämppä, jos on... Radiaattori sen sillä kohtaa pyörinyt, jos tuli. Tätä mennään aika pitkään. Tän jälkeen tulee sitten ensimmäinen kunnon nousu. Sitten kun tätä on menty joku kilsa. Täällä on yksi oranssikin, sit jos Halme haluaa koittaa oranssia, mutta mä en ite koeta. Tai jos Tapsa haluaa koittaa oranssia. Mä oon kerran vetässyt sen, mutta ei se nyt mikään superhaastavaa, mutta siinä on välillä sellaisia kallionousuja, että jouduin pysähtyä 2-3 kertaa, että aluttaa vähän pyörä. Mutta mennään sitä peruslenkkiä. Tästä nyt sit vasemmalla, kun noi puut näkyy, niin mennään vasemman kautta kympilenki alkuun. Siinä on sit semmonen pitkä tasainen nousu, et mennään ihan rauhasta. No en mä tiedä millainen kunto teillä on, mutta siis te itse arvioitte. Joo. Mites Tapsa? Mut tästä vasemmalle ylös. Niin. Tässä on se nousu, sit eka nousu Tapsa.
Mä jää vähän odottelee Tapsa. Siellä on ylhäällä semmonen vanha kympilenkki. Halmeni jää siihen. Halme on treenannut selkeästi. Kyllä. Onko sä muuten itse kattonut? Kyllä sä renkaanpaineet oot kattonut, ettei oo taas ne... Sulla oli tosi matalat silloin joskus. Joo. Eikö Tommi käy salilla monta kertaa viikossa ja pyöräilemässä? Kyllä se heti näkyy. Lähtikö se suoraan sen kympilenkin suuntaan? Joo, eikö se odottaa meitä? No, hän saa mennä omiin menoon, jos haluaa. Äijähän on varsinainen kuntohirmu. Eikö sä, no sä oot käynyt salilla nyt aika hyvin tai jotain? Mennään tuon vasempaan. Joo. Ei oo sitä sä kesällä vähän lässähtänyt. Mut hyvä nousu kyllä. Joo, siinä on. Tää nousee aika korkealle. Tää on niinku pururata ja kyllä täällä mäellä joku nimikin on, mutta en nyt suoraan muista. Mutta... Joo. Tätä on ihan kiva, mä ajan sitä yleensä sillä tuolta kautta, niin tätä on kiva laskea täältä tämä mäkeä alas. Joo, totta. Se pistää vaan puuskuttaa. Nyt alkaa sitten sinne polku. Haluuks toi pitää Tapsa pikku tauo? Juomatauo. Pidetään juomatauko. No tää on melkein... Mä sanoin, että tää oli pahin nousu, mikä tässä on. Et ei tässä niinku... No sitä on vaikea arvioida sähköpyöräillä. Noit on siellä maantielläkin nousu, kun voi pistää vaan poveri päälle. Se... Joo, mulla on tässä mun vakioreitillä. Kun sit latumajat lähtee, niin... Niin siellä on vissi jotain ihan kunnon jyrkki nousui vai? No ei ne nyt mitään ihmeellisiä, mutta kun niitä on vetänyt muutaman vuoden, niin sit vähän on tottunut. Niin tavallaan tulee joo, semmoista voimaa niinku vähän räjähtävä. Ja se jalkoihin ottaa silti joka kerta, kun pitää niin säännöllisesti tehdä. Mut se, että kun on liikaa vaatteet ja tuo on liian kuuma, niin se tappaa kyllä fiiliksen ihan totaalisesti. Joo, kuumuus on, joo. Yksi on sit semmonen, että jos niinku tavallaan vetää vähän niinku yli koko ajan oman kunnon, niin silloin tavallaan se unohtuu aika helposti. Että vetäisi vähän sillä niinku hiljempaa niinku vaikka tommoista niinku. Se hyvä, että pystyisi jollain tavalla niinku puhumaan samaan. Niin, kyllä. Vaikea puhua, kun ei se ole happea. Juu. Se vaan haittaa sitä puhumista. Mut tämmönen tuntuu. Missä mun paita? Missä Tommin paita? Ei oo tommosia ailta. Onko joku karhuviesti? Mä mietin sitä, että Niin just. olisiko me joskus, ketä meitä oli siellä. Mikkilän Antti oli ainakin. Joo. Tuoretta viinimarjahua. Olisi jotain, kun tuossa on joku sieni, että jos täällä olisi jotain kanttarelle, kai ne on joku kerännyt, kun tää on niin yleinen. Tämä on helvetin pieni ollut, niin mä en käy sienessä, mutta mä ostan niitä. Joo, ne on ollut aika pieni. Kato, se on varmaan joku kuiva kausi tai jotain, että ne ei oikein... Joo, ja Joo. tuttu Mimmi, kun käy. Vaan 10 käynyt, niin se on kyllä todella pieni. Joo. No Tommi voi mennä sen jälkeen, että tässä on yksinen kohta. Tässä tulee sitten kohta sellainen nopea käännös oikealle, mitä ei heti havaitse. Et älkää ajako ihan perseessä. Siinä on vähän koivuja edes sitten. Ei pahasti, mutta hiukan.
Tästä oikein. Tässä on sit kans muuten pieni mäki sit seuraavaksi. Tää ei oo niin paha kuin toi äsken. Vasemman lähtis oranssi, jos joku haluaa mennä koettaa. Joo. Mä oon kerran ajanut se eteen. Joo, se voi olla vähän vaarallinenkin eteen. Tässä on vähän pientä mäkeä. Tässä on vähän kuraakin sit tiedoksi. Pikkasen, mutta ei paljon. Onks Tapsa vielä perässä? Häh? Ei, me kierretään ihan eri. Tää päätyy siis sinne Metsola laavulle, et ei me mennään tästä kohta sellaisella soratiellä. Ja sitten ajetaan se metsäreiti läpi tommosen ampurarapolulle, se tulee luistariin. Tää on siis sellainen rinkula, et ei tulla tätä samaa takas. Mä en itse asiassa koskaan ajanut tätä. Mun on pitänyt monta kertaa, mutta mä en ole ajanut toiseen suuntaan, kun yleensä poluista tulee sillä lailla mielenkiintoisempi, että kun ajaa toiseen suuntaan samaa polkua. Tätä en ole ajanut koskaan toiseen suuntaan. Okei. Tää on semmoista pikkasta nousua tämäkin koko ajan. Juu, just helvetin hieno polku. Juu, mä tykkään näistä. Just pysyy hyvin sykkää. Tästä tulee sitten semmosia pieniä kallionyppylöitä, mut mä en usko, että ne on kauhean liukkaita. Mut kattokaa siis. Tässä kohtaa tulee se oranssi takas tähän. Nyt alkaa kohta semmoset pienet kallionyppylät. Tai en mä tiedä, ne luomulle ne voi olla jopa isot, mutta toi. Tästä jatkuu itse asiassa, mä kävin sielläkin joskus, mutta se voisi olla niinku mielenkiintoinen semmoisen, varmaan sullekin Tommi, niin jatka, että kymppi jatkuu ja siellä on oikein kunnossa mettäpolkua. Mä käännytään vasemmalta tosta soratieltä, mutta mä kävin joskus siellä kattelees, niin se jatkuisi tosta yli, mutta me lähdetään ton vasemmalta tästä soratiet pitkin. No täällähän on loistavat polut saatu. Joo. Ei mitään. Tämä alas ja sitten käännytään vasemmalle ja sitten heti oikealle kääntyy kohtainen polku. Mutta mä voin vaikka vähän mennä edellä. Siitä mä oon itekin vetässut ohi siitä 1 000 000 kertaa. Auto. Tää voi olla sit vähän mutainen tää osuus. Eli nyt oikea. Ei tää näköjään kauhean mutainen vielä ainakaan ole. No on tässä vähän tämmönen, nyt tulee tämmöstä vähän muta meininkiä. Puut on vähän niinku tiellä. Tää mäki oli semmonen, että no Tapsa oli silloin kyllä vetänyt itse ihan piippu, niin tää voi olla vähän rankka, mikä seuraavaksi tulee. Mutta
Tämä on vähän tiukka mäki saattaa olla tai jotain, en tiedä. Sähköpyörällä niin kaikki on helppoa, mutta tää on hiukan tämmönen jyrkähkö. Tää on se toinen jyrkkä kohta niin kuin mun näkemyksen mukaan. Mites Tapsa, onks pikku tauko vai? Joo. Pidetään pikku tauko tai voit sä mennä Tommi hiukan eteenpäin? Tää oli muistaakseni, tää on aika paha tää tuosta. En ole luomulla ajanut koskaan, mutta tää on aika tämmöstä niinku nousuu koko ajan. Joo. Se tulee Tommi semmosella soratiellä vähän matkan päästä. Mun tekee klassi. Tää tekee kerran 1000 vuodessa, niin tää sammuu tää. Mun täytyy katsoa, täytyykö mulla laittaa talletus uudestaan päälle. Ei, kyllä se on edelleen päällä. Siellä saattaa olla vesilätäkkä, vai olisiko se olisi ehkä pitänyt olla siinä? Eikö se olisi tässä nyt ollut se vesilätäkkä? Joo. Mutta ei mitään, jatketaanko? Vai eikö vai? Sä otat vesihörpyn Tapsa vielä vai? Joo. Nyt tulee sitä alamäkeä seuraavaksi, oikein kunnon alamäki. Sitten se päästään soratielle. Siinä mä oon yrittänyt niitä ennätyksiä, että 4,6 on muistaakseni paras mitä mä oon saanut siihen. Kato, kun kesän massakausi on takana. Joo, ja mäkin oon ajanut varmaan, kun mulla on sähkis, niin mä oon ajanut liian lujaa tätä, kun mä en tajua sitä. Eli sieltä päädystä, kun lähtee soratie, niin sitä vasemmalle. Siitä voi kaikki lasketella ihan, tai se te saatte lasketella ensin, niin mä saan kuvaa takaa. Siitä lähtisi oikealta halmeeni kanssa aika hauskat polut, kun siinä on sellainen kohta, niin sekin on vielä, mä en ole siinä oikein tutustunut, pitäisi tutustua jossain vaiheessa. Siellä on ihan mielenkiintoista kalliopolku. Joo, siitä tosiaan vasemmalle ja siinä saa lasketella. Sieltä tulee sitten luistari, että siellä kannattaa vähän katsoa, tuleeko sieltä joku auto, kun tulee asfaltti, mutta ei ole ainakaan tähän mennessä tullut vielä. Menkää vaan. Mä otan takakuva. Siis sieltä tulee kohta se asfaltti, mutta ei siellä mitään suurta liikennettä, mutta kattokaa nyt, ettei tule autoja. Kyllä. Seuraavaksi olisi sitten Hiitteenkari, että semmonen kysymys tähän väliin, että käydäänkö me Hiitteenkarin kautta, mikä fiilis vai men... Joo, jees. Tai ei se nyt ihan vielä tuu, mutta kohta. Mä vasta sen Tommin puolella. Kyllä. Nimenomaan juu, ne on kovia tyyppiä.
Tosta vasemmalla. Tosta vasemmalla. Niin tuo, tavallaan toi alikulu läpi tuolta alhaalta. Niin nimenomaan, että miten ne pystyy pitämään semmoista vauhtia. Joo, tosta läpi. Joo, tässä on sit, tossa oli pieni mäki ja sit tavallaan tossa tulee maantiemäki ylös. Tapsa saattaa muistaa. Mä ajattelen aina näitä jousituksia, kun menee asfaltilla ja vedetään kireimmalle. Niin usein sä, niinku niitähän saa vauhdissa joo, ja mä en oo noin advanceriksi vielä ruvennut. Joo, toi voi varmaan. Joo, kyllä. Eihän se täysjousitus missä maantie kaikkein paras on. Että jos sitä saa vähän lukittua sitä etuhaarukkaa, niin, tai silloin sä varmaan niinku kiristät etuhaarukkaa. Joo. Sitten Kun on jonkin löytävä ajatella tämmöistä tasoitusta, se pitää vähän niin näyttää. Joo. Tästä voi melkein kääntyä tuossa seuraavasta oikealesta ja maantiet hiukan ja muistaakseni eikö mennään tuolta vasemman kautta, niin päästään varmasti tuohon pyörätielle. Eli vasemmalla oleva pyörätiellä on tarkoitus päästä. Se on joo sieltä. Tosta pääsee jo. Joo. Ja sitten yli. Tästä alkaa sitten toinen pieni, tai noiva, tommonen pitkä nousu. Joo, siinä on Jujo Thermal. Se tekee semmoista lämpöpaperia. Japanilainen yritys. Niin varmasti olisi, juu. Se on niinku... Täällä oli se paperitehdas, mutta se lakkas sit pieni paikka. Niin sit Jujo onneksi osti ton, niin sai ihmiset töitä. Se on varmaan euron näkökulmasta aika iso työllistäjä toi Jujo veikkaisin. Joo, siinä on. Kyllä tää on jo niin just niinku satakunnaksi, mikä on yleensä aika tasasta. Ei kun sitä yksi. Mitä tässä mäki tänne? Niin saa. En tiedä mikä. Joo, en oikein osaa sanoa, että miksi tää on vielä. Siis se on ihan totta, ei tuli ite niinku miettineeksi. Yleensä tää on tosi tasasta. Mäki harvemmin on niinku tässä mittakaavassa kuin täälläkin esimerkiksi on. Joo, onko loivia pyöräilyjä? Juu, ne on kyllä ihan mukavia. Ja täällä on lisää vielä paljon kaiken näköistä. Se on sinne energiafirma, ne polttaa siis kaiken näköistä jätettä, siis niinku tommoista ihan kaatopaikkajätettäkin, niin ne polttolaitos. Juu, siellä on varmaan kaukolämpöä se muuten varmaan generoi, joo, sillä se taitaa olla. Et ei se varmaan mitäs, vai en tiedä, viekö sähköverkkoon jotain, mutta todennäköisesti kaukolämpö. Tosta sitten ei vielä mitään, tuolla olisi yksi hauska reitti olisi, jos lähtisi tuosta oikein, mutta ei nyt tällä kertaa tehdä sitä. Ja Jakso polkee, mutta... Se oli aika hyvin vedetty, joo kyllä. No. Helppo puhua sähköpyöräpää. Hyvää pojat. Mä oon valmentaja, kato. Itse ihan saatana vielä. Niin. Joo, kyllä. Joo. Joo, se on raskasta. Hillario vetää just näitä ylämäkiä, paksut renkkaat ja... Juu, nimenomaan maastopyörällä. Kyllä sitä ite kun hybridillä. Niin. Sitten kun ei oo niin hirveästi tullut tää sitekään fillaroitu loppujen aluksi, niin Juu. huomannut, että sit kun on oikein kondiksessa, niin sit pystyy isommalla vaihteella vetämään noita ylämäkiä. Varmasti, juu kyllä. Sitten kun vetää ihan pienoissa, niin sit sä vedät itses aivan piippu, kun jala menee. Kun Juu, kyllä. Mulla oli vähän sama efekti sähköpyörälläkin siellä Paimiossa, kun se oli niin saatana haasteellista touhua. Niin, että joutuu vetää pienolla. Juu, mä verin siis pienimmällä vaihteella koko se reissun läpi siis.
Ja sit mä joudun katsoa, kun pojat sai ajettua, kun ne osas ne reitit, niin sit kun mä talutan, niin sehän vielä enemmän vielä kuntoon. Niin vielä, joo. Mutta ihan hauskoja sellainen kunnon korotusreissu ja hienoja ratoja. Mutta mä oon enemmän tämmönen vähän lepposampi pyöräillä. Tykkään just tämän tyylisestä, kun nyt on ajeltu, niin tämmöisestä ja hiukan haasteellisemmasta, mutta ei semmoisesta ihan superhaasteellisesta niinku paimea. Kyllä mä niitä kävin kokeilemaan, mutta riskit on vähän liian rajut. Ja joo. Sit kun vetää itseäsi ja pysähdyt, niin puolen minuutin päästä mennään oksuutuun katokseen. Joo, kyllä. Se on niin tiukkaa se tahti, joo, kyllä. Mutta ei mitään, jatketaanko? Tästä tulee kans aika hyvä lasku. Sitten käännytään se laskun jälkeen oikealle semmoisen pienen sillan yli. Siellä on sellainen yksi kohta, niin voisit ottaa hiukan... Vai sähän Tapsa osaat tää hittekaripolu, eikö osaa? Sä voit vetää edellä. Ei tää mikään monimutkainen, mutta voi tässäkin väärään suuntaan kääntyä jossain. Eli se oli siitä yli Tapsa. Tai no, eihän tästä oikein muualla voi kääntyä. Tästä kohta noustaan vasemmalle ylös. Sitten maantielle ja jatketaan sitä ja oikealta tulee polku. Hetken päästä. Se on aika piiloset. Mä vedän ja sieltä tulee onneksi joku oikealle. Edes tulee silta, sinne pieni silta, menee oja yli. Sitten mennään, no Tapsa tietää mihin mennään varmaan. Tässä tulee sitten kivikkoista polkuja, että kannattaa pitää vähän etäisyyksiä. Kiviä, pieniä.
Tää on ihan niinku luonnolta tämmöstä maisemaa. Joo. Pitäisikö ruveta laittaa paristoon kohta GoPro? 29%. Tässä on tossa aika tuttuja maastoja, jotka videot. Joo, tää on se kanssa sinne, mihin mä... Joo, no jo just ne Hitteenkarin. Mutta mun isoisä, mun pappa isän puolelta, niin se oli ihan hullu kato Tampereella. Se kävi, kun siellä oli yleisin saunoja, niitä on ollut silloin 70-80-luvulla, kun vielä ihan helvetti. Se on se huvi, kun se meni siinä ja heitti siellä löylyä niin vitusti, että kaikki on ulos sieltä. Joo. Mä taluttelen tästä kivien ohi. Käy helppaa se. Mitä? Onks tapsa? Eiku mitä? Tapsa on vähän heikko. Okei, no sit mennään ihan hiljastahtiin. En mä jaksa ajella näitä kiviä nollavauhdilla. Mä talutan kans tästä. Nää voi olla vähän liukkaitakin tällaiset. Se saunominenkin on semmoista, että se ei tarvi vaan ne tolet saaret. Sit kun käy paljon ja kuuluu, sit totta kai sä siihen totuu vittu. Joo, totta kai juu. Ja sit sun iho jotenkin parkkiintuu tai jotain. Ja toki siinä varmaan jotain semmoista geneettistäkin on, että joku kestää lämpöä enemmän kuin toinen. Joo. Tässä ei nyt sit... Jaha. Tässä ei nyt mitään pahaa nousua oo sit ennen kuin kauttua mettässä. On, ei ole niinku liian kuuma tai just sellainen sopiva viileä. Joo, kyllä. Juu. No, jotain 0,6 milli se lupasi, mutta ei tuolta kyllä näytä tulevan yhtään mitään mistään. No ehkä tuolla on jotain vähän. Tää on Pyhäjärveä, joo kyllä. Toihan on toi Ruukinpuisto, niin, ja se Kauttuankoski, niin sehän lähtee Pyhäjärvestä. Sen takia siihen on perustettu ruukki aikoinaan, että kun siinä on koski, että siihen saadaan kunnon vääntövoimaa siihen vettä. No. Ihan sama järvi kuin tuossa Säkylä ja tuolta. On. Kyllä tää on just sitä Pyhäjärveä. Tää on niinku ihan se yläkärki on niinku tää periaatteessa. Joo. Intis silloin kato vedettiin Fillareissa se Pyhäjärvi Grand. Joo. Mä muistan oliko joku 68 kilsaa vai mitä. Niin se ympäri, mä en oo sitä, tarvitsis sekin joskus suorittaa kyllä. Joo. Koko päivä aamusta lähdettiin no vittu munamankeleja, mä muistin, että pykärittiin johonkin Säkylä johonkin grillin viereen vetää hernaria saatana. Joo, niin teillä oli ihan Intis se. Joo oli ja sit siinä oli niitä, että kato Minä... välillä, että nyt tulee vittu ampu, niin painat sitä fillarita sit kusikko syödä. Joo. Minä vuonna sä oot käynyt Inti? 94. Okei, eli... Ja Säkyläs vai? Joo, Säkylä kyllä. Mä oon käynyt 93, mä oon sit ollut jotain mä menin kesällä 93 muistaakseni Inttiin. Onko sä mitään erää sitten? Ei me ihan samaan aikaan sitten vai jos et sä ihan alkuerää? Mä olin kyllä vuoden kun mä olin aukis, mutta... Niin kato, kun meillä on semmonen hämmentävä se, tosi sellainen kokeiluerä. Me mentiin pääsiäisviikolla. Sillain, että on pitkä perjantai. Me oltiin 4 päivää armeijalla ja lähti lomille. Mietin. Aika jännä. Ne vanhat vittu hyvät oli sylkenyt meidän niskan sieltä ikkunasta, kun me oltiin uudet lomapuvut päälle. Peleteli vielä niitä vanhan vittu nahkakauppaat ja kaikki. Meillä on näitä uudet lehmissä kanssa. Joo. Joo. Amiraali.
Tästä olisi Komiasaar kämppä Pyhäjärven rannalta. Nämä vaan aika arvokkaita. Tuolla muut sanoo, on kyllä huikeat metsät. Minulle toisille purkaa ensimmäiseksi. Mikä? Jos ostaa tonta on, mä haluan ton ottaa. Niin, joten ei se ole järvinäkymän tieltä jotain. No on siellä vähän varakkaa Range Roveri pihalla. Toi. Kyllä. Mä en tiedä, eiks ne asu Lapissa? Sen vähän vanhempi nainen on välillä, kun siellä on ne nuoret likat yleensä, mutta sitten on se vähän, ei sekään vanha, varmaan joku 30, niin sehän on se tytär, omistajan tytär. Ja mun mielestä on, ehkä niillä on joku yhtiö, että hän on mukana siinä. Se on sen isänsä ja isä ja tytär, niin joo, pitäis. Omistaa sen. Nehän sai Joo. Lapin löylypäivillä löylyemänä ja isännän arvonimen. Juu, se on joo. Juu, se on niin tosi, ja se on tosi niin kuin, hieno paikka se puusauna ja todella semmoinen niin kuin... Joo, ei ole mitään niitetty. Mä en oikein tiedä, asuisiko tästä oikealla. Käy hakemassa luonnollisesti tuolta aidasta. Tää oli sit Tommi se, jos sä muistatte mun peilijäävideot, niin tää oli se mikä oli yksi paikka mikä oli peilijääs. Mennään me tonne. Juu, oikealla. Kari sanoi 15 metriä vähän katselin, mutta kyllä siinä asteessa on sisässä. Se on ihan uskomaton kun ne pitää, et ei se... En mäkään niinku... Siitä pitää vähän kokeilla, mutta se on ihan sama kuin vetäis niinku tavallaan tavallisilla renkailla tämmöiseltä. Kyllä niissä niinku... No se on kyllä siinä, vaikka mulla on tenssinosto ollut, mutta talvipyörä tai etupyörässä oli silloin kun poljesteri aikanaan, niin Joo. ei sitä vaan ei luonto mennä mulla antaa periksi, että on kurvat ottaa tätä. Kyllä, kyllä. Se pitää. Toivotaan, jos lähtee sitten laitettu istumaan. Kyllä päästään tuolla vettä tuohon maitamaan. Eikö tää on siis joku... Tää on joku sellainen testialue, tai sitten tässä jotenkin tehdään jotain tai en mä tiedä mikä tossa on, mutta ei se mikään jätteenkäsittely. Joku tutkimusjuttu siinä on varmaan menossa, en tiedä. Oletko Kautuokoskella käynyt katsomassa, että sinua on jäänyt sinne kauhean tommikaasua kiinni? En oo siis siinä jokisaunan kohtaa vai? Mikä idea siinä sit on? Ja pyytääkö ne kaloja saada nousemaan? Okei, joo, en oo kuullutkaan. Siinä on muutama 100 tonnia ja kiviä päästä. Niin joo, okei. Katsomme mikä paikka koskee. Tästä tulee tää tulee mulla ei yllättää käännös vasemmalle. Yleensä mä käännin hiukan liikaa ennen. Viimeksi kun mä ajelin, niin mä menin ohi siitä. Mutta... Joka kerta sama juttu. Tästähän lähtee kans hauskoja pikkupolkuja. Tarttis joskus noikin, tai kyllä mä meninkin tutkimaan mutta mä olin silloin niin aloitteleva kuski, et en mä jaksanut mennä sitä, kun se oli ihan helvetin ohkainen polku. Nyt se varmaan menisikin, mutta se ei oikein pääty mihinkään. Siis se menee jonnekin mettäreunaan, ei sieltä pääse tavallaan niinku helposti mihinkään tämmöisellä tiellä tai mihinkään. Tosta lähtee kans yksi. Joo, tää se ei oo vielä tää, koska tää näyttää, että tästä lähtis polku, vai lähteekö? Juu, ei. Tässä se on, siinä on joku traktoriakin. Tosta mä meinaan mennä juu itekin. Nyt se on seuraava. Messään vaan ensin, niin saadaan jotain kontsa. Se on tässä kohta. Siinä! Me vaan. Eikö ei oo vielä, juu. Joo, tää on niin koijausmeininki kyllä. Se on vast nyt. Tässä on niinku useampi sellainen kun näyttää sieltä. Tossa se on. On luonto kasvanut niin paljon. Ja täällä on niinku siistiä täällä Eurassa, että täällä on tämmösiä niinku polku joka puolella, niin voi tavallaan tehdä tämmöstä reittiä, missä välillä ajetaan jotain tietä ja sit voi yhtäkkiä poiketa jonnekin mettään.
Siinä on vähän, joo, vähän mutosta. Täällä on kiva tämmönen kuusi kuja. Sitten suora ettepäin. Nyt ollaan Kiiskinmäessä Kauttua. Ja, menikö vähän vastatuuleksi vai? Toi on just siistejä polkuja, mikä toi äsken oli. No tää on niinku sairaan siistiä, että täällä pystyy suunnittelemaan reitin sillä, että välillä ajetaan tämmöstä tietä ja sitten yhtäkkiä poiketaan vaan johonkin polkuun ja pystyy tekemään ympyrä, kun mä en tykkää takaisin palaamisesta koskaan. Mä tykkään ajaa semmosen niinku tavallaan... Joo. Ja täällä on niinku, tätä mä nyt aika paljon ajanut, on täällä niinku muitakin reittejä tosi paljon. Just täytyy seuraavan kerran kun mennään, niin me kääntyy siitä, kun oltiin siellä tehtaan kohdalla, niin siellä oikealla niin on tuo noilla Harola Lehto, niin sieltä lähtee sinne hieno polku ja itse asiassa Tapsakin, mehän ajeltiin se joskus. Se on niinku pitkä, se on joku yli kilsan pituinen sinne metsäpolku. Mitäkin niitä samoja reittejä ajellaan, mutta just siinä, että jää takas sitä samaa reittiä. Joo, mutta siis toisinpäin olisi siistiä. Tästä vasemmalla jo. Tää on rantatie, jos on tuttu. Tämmönen säkylä. Täällä on päässyt, jos te oot Eenokilla käynyt, niin tää menee entisellä Eenokilla. Onko sä käynyt Eenokilla? Mä oon joskus junnuna teinin ollut jossain isoja poikia kiinni kerran 2. Joo, tää tavallaan menee siinä säkylä se Eenokki, entinen Eenokki. Nykyään siinä on frisbee golf rata, niin se rakennus oli siinä aikoina. Sekin on, no jänniä mestoja täällä landilla, niin kuin joku Lallintalo ja Eenokki, että siinä tulee jos tavallaan keskelle, mutta siellä on kauniit maisemat, keskelle ei mettää. No Lallintalo on vielä parempi, että keskelle ei mettää on joku rakennus, mihin kaikki isot bändit tulee. Et joku on saanut promotoida kyllä. Mä en tiedä kuka sitä promotoi sitä Lallintaloa, mutta siinähän tuli kaikki suomalaiset niin kuin bändit. Joo, Popedat ja... legendaarinen mestari. Joo. Ollut kato semmoista osittain semmoista suomalaista päihdekulttuuria, esimerkiksi Taavittu Sorpu. Juu, olen ollut osa sitä itsekin. Kyllä. Joo. Tästä voisi ihan piruuttaa tehdä yhden. Mä tykkään aina kun on pyöräilemät, kun mä olisin niin puhua puhua. Täällä on tyyppi edes. Pitää hiukan varoa. Koira. Kiitoksia. Tosta oikein. Tosta stoppi kyllä jälkeen. Toi oli vaan semmonen... Tästä olisi suoraan päässyt, mä tykkään ajaa noita polkuja tässä. Joo, se oli hieno. Oliko se seuraava, tulisi yllättäen vai? Ei siis, tai no... Siitä mennään se oja yli tavallaan. Siis tossa on nykyään armeija lokot ja joku armeija Säkylän varasto on nykyisin tässä kohtaa. Tää tippuu vettä.
Ei paljon. Tuleeko puista? Tai no, kyllä tää jotain tommoista, mutta me päästään aika pian Metsola laavulle. Olikohan se tossa? Kato, nyt tulee hiukan jotain. Se on tuon tehtaan jälkeen vasemmalla ojaa yli. Joo, totta. Siis noitten aitojen jälkeen vasta. Se onhan sinne pikkainen... Ainoastaan ylivaihe. Niin. Joo, tässä on armeija joku jutska nykyisin. Ihan hyvä tietää, että jotain tavaraa. Toivottavasti on jotain pommeja sit, kun ruski tulee. Mulla ainakin on lehtioltaista näkyvästi sieltä maaksi, niin on järjestelmä. Juuri siis luolat, joo. Ja mun on yksi kaveri ollut, siis se ei kertonut sieltä mitään enempää, mutta kyllä ne vissi menee johonkin Turkuun saakka. Jotkut käytävät. Et siellä oli, jaha, sieltä tulee Salen kaupparobotti, älkää ajako päin. Joo. Ei sen kauhean pitkä, että se on tosta reunasta joku, tossa näkyy toi metsä, niin joku kilsa ehkä, et me ollaan aika pian siellä, et ei se nyt ihan just on, mut. Ja siellä mettässä ei tuu sade sillä kun siellä on puita, niin. Jaha. Koht vasemmalla Tapsa. Tosta Tapsa vasemmalla, kun vaihtuu toi sora. Tästä. Täytyy pistää heti prasu päälle. Saadaan vaatteet kuivaksi. Aika pitkällä onneksi päästiin ennen kuin rupesi tää ropisemaan. Sitten tästä seuraavaksi tuolta tie yli oikealla alkaa hiekkatie. Ja se rupeaa oikein ihan kunnolla tipottaa. No, täytyy laittaa prasu ja kuivatella vaatteisia. Tosta mennään oikealle, kun tosta menee toi kiel. Joo. Katsotaan, ettei tuo auto. Niin. Tuleeko sieltä takaa autoja? Tässä on puu! Puu yli tien pitää taluttaa ali. Se oli eilen jo. No varmaan sieltäkin pääsee. Ammattimiehet menee Joo, siinä tulee sinne ylitys rautatie tai vanha rautatie on, niin siitä yli. Sitten mun täytyy muistella, että mikä on paras reitti Metsola laavulle. Eli tosta yli oikealta. Joo, mennään tästä vaan. Sitten tosta ylös vaan. Katsotaan toi.
Aha. Sitten no jatketaan edelleen. Tässä pitäisi olla sinne. Tossa on kyltti vasemmalla Metsola-laivu, se on kaatunut näköjään. Tänne. Joo. Muistaakseni. No, kyllä mä sen nopeasti väännetään. Olikohan tää ihan. Se voi olla se on joka tapauksessa tässä niinku muutaman 100 metrin päässä, ei sen pitkä vaikka enää ole. Tää nyt tosta. Mitäs tossa kyltissä lukee? Tää nyt oikealle jo. Kohta täytyy ottaa trail mappi, mut se on tässä ihan vieressä kyllä. Minä muistan kyllä. Häh? Minä muistan kyllä. Ja sä oot edes. Mä luulen, että Halme on edes. Tai jota mä ihmettelin. Ja Halme on takana jo. Niin juu, nyt ollaan jo. Joo, nyt ollaan aika nearby. Tässä on tää mäki, mutta tällainen pieni nousu. Tää on yllättävä. Ja tonne ei oo Metsola-laavu, kyllä. Ja tuolla on se vähän pahempi mäki jo. Eihän täällä mettässä saada lainkaan niinku tuolla avoimen puolella. Se on hyvä. Okei. Mitä? Sähköpyörään jotain edessä. Joo, niin mä katselen, että sä yrität ohi ja ei mut kato tehot riitä. Tästä tulee sitten tämmönen, tää voi olla aika vähän liukas. Ei se. Mennään vaan sin laavul sateisuja ja Tapsat tietää tarkkaan, että mihin se on tulossa tässä aika lähellä. Miksi tässä se kääntyminen? Eikö tuolla? Mä kämmäsin. Tuollahan toi kyltti on. Tässä on sit vähän semmonen, varsinkin nyt vähän märkää, niin se tulo siellä laavulla, niin siinä on semmoista oksistoa, mutta sä oot tietysti pro, niin ei semmoista pikkuokset sua haittaa. Mä voin ite lentää mukkelis, niin kannattaa pitää pikku etäisyys. Tästä oikein. Tästäkin on kyltti lähtenyt. En tiedä, pitäisikö mun jäädä rottaa Tapsaa tähän. Joo, toi. Kun tästä on kyltti hävinnyt. Kyllä Tapsasin varmaan olisi osa. Sä sanot, menkää voi. Sä tiedät, tästä on kyltti hävinnyt. Eikö sä tuut sieltä jo? Joo, ei mitään. Menkää te vaan edeltä, niin saadaan kontsa. Menkää vaan. Mennäänkö me oikealle? Juu, tää menee suoraan laavulle, siis tää polku. Tästä ei voi eksyä enää. Perkele. Oh. Oh.
Jaaha, ja Metsolan laavulla. 13,5 kilsaa. Aloittaa vähän hetki. Nyt jo 13,5 kilsaa vai? Mulla ainakin näyttää. Okei. Tää oli vähän sillä vähän huijasi, että on 10 kilsaa, mutta kyllä mä se tajusin jossain vasta, ei se ehkä ihan homma. Ne oli vähän... Joo, täällä on kiinni. Tää on vähän niinku silloin Kustialassa tässä ja Forsassa. Joo.